Mä en ehkä olisi muuten lähtenyt kuvaa tätä hommaa, mutta mä keksin tän kanavan idean vasta 4 tuntia sitten. Me oltiin lapsen kanssa Poverissa hakemassa vähän tilauksia sieltä. Ja tässä on nyt ollut aika paljon kaikenlaista viime aikoina, jossa pääosa on esittänyt sosiaalinen media ja niihin liittyvät aiheet, paineet, uudet ideat, ajankäyttö, raha, paljon kaiken näköistä tällä kanavalla, jonka mä justiin keksin. Te ette tuu näkemään minkäännäköisiä editointeja, ellei siihen sitten liity joku klippi tai muu vastaava, mihin tarvitaan editointia. Tää on rehellistä puhetta sosiaalisesta mediasta. As is. Ja mä sain justiin lapsen nukkumaan. Mä oon tällä hetkellä yksin himassa. Tässä ulkona hengailen. Ja mun oli pakko päästää tää video ulos niinku ihan oikeastaan siitä syystä, että nämä kaikki kelat, mitä mulla on tähän sosiaaliseen mediaan liittynyt, varsinkin viime päivinä, mä kerran kohta, että minkä takia varsinkin viime päivinä, alkaa tulee semmoiseen pisteeseen, että niitä olisi niinku hyvä ehkä purkaa jotenkin. Ja tää tulee olemaan enemmän videopäiväkirja itselleni kuin mikään opetuskanava tai no ehkä täältä voi oppia jotain elämän kokemuksesta, mutta sanotaan näin, että täällä te ette tuu näkemään mitään hienosti editoituja videoita, te ette tuu näkemään mitään ADHD-leikkauksia, te tuutte näkemään ihan rehellistä keski-ikäisen sosiaalisen median pienvaikuttajan arkea ja siihen liittyvää iloa sekä surua. Tietenkin jos tästä nyt on sitten hyötyä jollekin, niin se on kaikki plussaa. Mutta tästä tullaan menee aika diippeihin ylipäänsä sosiaalisen median sisällön tuottajan näkökulmasta sellaisiin asioihin, kun esimerkiksi uuden kanavan rakentaminen, jo olemassa olevien kanavien ylläpito, haasteita, iloja, suruja ja tavallaan tarinoita siitä innostuksesta sekä pettymyksistä, mitä sieltä taustalta löytyy. Mä toivottavasti pystyn rehellisesti näyttämään sen kaikille teille, koska totuushan on se, ja se on niinku yksi juttu, minkä takia mä halusin nyt tässä 4 tuntia sitten perustettuani tämän idean kanavasta, niin puuttua siihen asiaan, koska se mitä näkyy sosiaalisessa mediassa ei vastaa yhtään todellisuutta. Ei sitten pätkääkään. Ja me päästään sitten myöhemmin siihen ehkä tulevissa videoissa, ei tänään, koska tässä on niin paljon muutakin asiaa, että minkä takia tää ärsyttää mua ja minkä takia mä haluan taas ehkä jonkun toisenlaisen näkökulman näihin asioihin. Mulla on tossa ne, ketkä nyt ei ole minun videota koskaan katsonut, ja ne, ketkä on, niin tietää, että olen reseptikanavan Mikko, eli teen ruoka-aiheista kontenttia reseptikanavalle, mutta siitähän tarina ei lähtenyt, vaan tarina lähti sieltä Project Boxi
kanavan kautta, jossa tein sekä kansainvälistä että suomalaista kontenttia. Tällä hetkellä mulla on ajatus aktivoida kanava uudelleen. En ole pari vuoteen sinne tehnyt yhtään mitään, olisikohan 3 vuoteen vai 2 vuoteen. Mutta tässä lähikuukausina mulla on ajatus pistää kanava taas tulille. Ja siitä ehkä myös kumpus tää idea tänään, että tehdään tämmöistä päiväkirjatyylistä meininkiä, missä selvitetään, että minkälaisia haasteita, minkälaisia keloja, mitä se vaatii, että saadaan uusi YouTube-kanava pyörimään. No tää kanava, mitä te nyt katsotte, on täysin uusi. Tällä tuskin tulee olemaan hirveästi katsojia. Niin kun, no, ei varmaan missään kohtaa. Mutta jos tulee, niin tervetuloa messiin. Mutta mullahan on se entinen Project Box-kanava, siellä on 4500 tilaajaa tällä hetkellä. Eli mä en aloita ihan alusta, mutta mä aloitan aika lailla kuitenkin nollasta. Se ei ole mitenkään, mikä se on, monetized, eli rahahomma ei ole päällä, sieltä ei tule fyrkkaa, mutta mulla on kuitenkin ne 4000 tilaajaa, mitkä vaaditaan siihen, että sen saa kaupalliseksi kanavaksi, kunhan mä saan sen 3000 katselutuntia. Ja nyt mulla on siis päässä semmonen idea videoista, joita mä teen englanniksi, että omasta mielestä ainakin se kanava tulee tuottamaan mulle jossain kohtaa fyrkkaa. Ja tämän kanavan idea on ehkä seurata sitä tarinaa sekä myös sitten minun resepti YouTube-kanavan tarinaa sekä antaa ehkä painetta itselle perheellisenä 8-4 työssä käyvänä aktiivisena, kiireisenä ihmisenä tekemään somea ja näyttämään, mitä se somearki on tällaisella ihmisellä, kun on muitakin harrastuksia ja elämää kuin pelkkä sosiaalinen media. Monihan sosiaalisen median ammattilainen saa näyttää nämä somehommat ehkä easiltä. Sitä se ei oo, voin kertoa. Ehkä glamourilta. No, sitäkään se ei ole, voin kertoa. Tai no, en ole ollut niin diipeissä keloissa, että se nyt ikinä olisi ollut itselle glamouria, mutta voin kertoa, että kun itse katson some-kanavia, missä kaikki on vitun hyvin ja siellä näkyy vaan karrikoidusti sanottuna niitä Ferrareita ja champagnepulloja, niin se elämä ei todellakaan ole sitä. Sen tiedän jo tällä kokemuksella. Mä oon siis tehnyt itse tällä hetkellä kohta 6 vuotta sosiaalista mediaa. Aloitin 2019. Ja tää on vaikea laji. Tää on helvetin vaikea laji. Mut nyt tässä kohtaa 6 vuotta takana, niin mulla alkaa olemaan tietynlaisia ideoita päässä. Ja me tullaan ottaa selvää, että tuottaako ne tulosta. Mutta anyway, niin kuin sanoin alussa, tällä kanavalla ette tuu näkee editointeja. Tää on silkkaa puhetta suoraa Mikon suusta, mitä tulee jatkuvasti. Mä en tuu käsikirjoittaa mun videoita millään tavalla, en mä muutenkaan käsikirjoita, ja siihen palataan myöhemmissä videoissa, että miten mä teen omat videoni. Mutta pääasia ehkä tässä on se, että nää tulee suoraan sydämestä. Suoraan sydämestä. Voi olla, että mä en edes katso näitä videoita, mä vaan lyön ne teille nähtäväksi. Tai miksi helvetissä katsoisin, nytkin mä oon puhunut 9 minuuttia 53 sekuntia, niin sehän olisi ajan hukkaa. Pistäkää
kommenttia alle, mistä aiheesta haluaisitte nähdä videota, jos haluatte. Mulla on tossa tulossa paljon videoita tälle kanavalle. Eli tää ei tule olemaan mikään semmonen kanava, missä tulee kerran viikossa video, vaan tänne tulee useita kertaa viikossa video ilman käsikirjoitusta. Mut jees. Ehkä tää riittää tästä pohjustuksesta. Mun oli pakko saada nyt tää setti ulos suustani sekä päästäni, että mä saan tän prokkiksen aluille, jonka mä keksin 4 tuntia sitten. Toi nimi itse asiassa, se oli hauska, sen mä keksin vasta 2 tuntia sitten. Mutta taiteellinen vapaus jotenkin kuvasti. Mä alkuun niin mietin sitä, että hetkinen, mä haluan alkaa tekemään tästä mun tulevista projekteista, ehkä menneisyydestä jotain vähän vapaampaa kontsaa. Ja sitten mä kelasin, että mikä voisi olla hyvä nimi. Mulla oli jotain nimivaihtoehtoja tossa. Ja sitten jostain syystä mulle tuli mieleen taiteellinen vapaus. Aika hyvä omasta mielestä. Ja sitten mä painoin tossa äkkiä Leonardo AI:lla logon. Tää YouTube-kanava tällä hetkellä, kun mä selitän tää asiaa, ei ole vielä edes pystyssä. Eli nyt mä menen tonne huoneeseen, otan koneen käteen ja pistän kanavan pystyyn. Ja luultavasti huomenna tää video tulee ulos. Onko tänään 16. päivä elokuuta, eli luultavasti 17. päivä elokuuta saatte nauttia tästä leffasta. Tai jos tänään on 15, niin sitten 16, mutta en minä näistä päivistä mitään tiedä. Joka tapauksessa. Jos katsoit tänne asti, niin oot aika rohkea. Tervetuloa matkalle. Mä oon innoissaan tästä. Nyt pääsee selvittää, että onko tästä somesta mihinkään vai ei. Adios.